No niin, hyvää huomenta. Huomenta, huomenta, huomenta. Tervetuloa mahdollisesti yhteen lyhyempiin striimistä, toivon mukaan. No ainakin lyhyen Disney-viikkopäivä ikinä, jos ei mitään muuta. Tai Disney-viikko pluspäivä. Hyvää huomenta, Sumpisa. Eli, miksi me ollaan vieläkin tämän pelin parissa? Koska tässä on tehty kaikki kuesit paitsi yksi. Mutta tämän kuestin voi tehdä vain aamulla. Eilen aamulla mä kävin täällä, mutta ilmeisesti se ei ollut aamupelin mielestä. Niin mennään nyt katsomaan. Mennään nyt katsomaan. Ja mulla ei ole muita suunnitelmia. Täällä tulee vielä ton jälkeen mun mielestä kuesti. Mutta siis ei tässä montaa. Mitäs täällä uudella olla? Ja se on pyörän koko paikka vielä. Ja sitten tuolla metsässä näkyy semmonen joku glitsaava palikka, mikä näytti siltä, mikä se voisi olla. Käydään sielläkin sitten. Tai metsässä, mikä suo. Mut katsotaan nyt ekaan täällä, missä sen kuuluisi olla. Tossa niinku periaatteessa pitäisi olla, mut tsekataan koko alue. Mennään tätä kautta vielä sinne toiselle puolelle. Mut jos se perkele vaan ei sit vaan, jos se on rikki, niin se on rikki, mut kyllä mä sitten lasken vaan läpäistyks. Pistän kreditit pyörimään. Teen kaiken minkä pystyy. Kaiken minkä peli salli. Koska tässä on ollut muillekin tyypeillä questeja, mitä jäänyt tekemättä mun oudon jutun takia. Niinku just se yksi vaalin lamppukuest, mikä mä näin sillä toisen striimaan, niin ei vaan pysty noukkimaan sitä. Mulla sen onneksi toimii, mutta tää on early access, se mä siinä sattuu. Mutta katsotaan. Onks Umppe tehnyt tätä vielä? Mä ajattelin, että jos nyt käy silleen, että sitä ei tosiaan löydy, niin Jonsu, moikka. 21 hosterin juot. Mitä? Ei. Tää tarkoitus on, että olis hyvällä tuurilla vartin mittainen striimi. No joo, ei sitäkin tarjoa. Jos oot jo tehnyt, niin ois voinut varmistaa. Hei, tuolla se on. Joo. Tuolla se on. Mutta ei se oo se, mikä nähtiin metsäseillä. Ei varmaan ollut tosiaan. Täytyy katsoa vodista. Ei varmasti ollut eilen aamulla. Taikka sitten tosiaan kello 11 ei ole enää aamu. Ei varmasti ollut. Emppuli moi ja Jonsu tosiaan moi ja hei. Oi Jonsukin, oot paljon kerran pelaamaan tätä. Mut tosiaan tää quest, mutta tän jälkeen vissiin tulee tää Mother Gothelilta uus questi vielä, mutta se kun sovellus nähti, että se oli 21 tuntia, tiiäks sit se on tuntunut. Ei, en oo pelannut 21 tuntia. On tullut kyllä paljon striimattua tästä tällä viikolla, että niinku viimeisen viikon aikana, viimeisen puolentoista viikon aikana, lyhyin striimi oli 11 tuntia. Et, kyllä tästä on tullut striimattua. Missä se on? Tuo. Se on mun pello, hyvä mennä sinne. Hitosti homma on. Tää on aikamoinen työmaa. Mutta loppusuoraan mennään toki siis päivityksiä. Et sitten tulee joskus taas, mutta noni, äiti. Tässä voi tulla lyhyin Disney Week Stream ikinä. Ei se mitään. Mä en tekee jotain muuta kuin niitä, että joo, se on ihan sama tapahtuma. Oh, hello dear.
Finally, the fragments are here in my hands. Wait, why are they so dim? Player name, what did you do? Älä nyt saatana. Mother. Voit polishaa mun kristalle. Viimeksi aloin koristele kylää. Joo, just tää on semmonen veli, että niinku helposti unohtuu tekee jotain ihan muuta, mutta se tämmöiseen peliin kuuluukin. Sullakin nimi yle, joo, se on vissiin yleinen klitsi. Pelaatko sä Game Passista? Koska me ollaan sumpenkaan epäiltiin silloin yksi päivä, että se on Game Pass juttu. Mutta se on ihan yleinen klitsi jo, koska Switchillä ainakin, mä oon sanonut, että sillä on ihan oma nimi ja Steam-versio, mä en tiedä. En tunne ketään pelaavan sitä vielä tällä hetkellä, niin. Mutta ainakin Game Passin kautta niin on ollut player name nimi, joo. Joo, et munannu. Oi, Guildsnit. They are not dirty, you fool. Their glow is weak. Something must have happened to them. I must research this. This is going to take some time. Go see if any of the fools you brought to the valley need your help. No, ei ne tarvi enää apua. Ei ne tarvi. Please, älä vaan mitään hulluun pitkää sidequest line. Okei, okay, joo, kyllä. Ei se oo. No, ei ne tarvi apua. Joten, sä oot onneksi tutkinut paljon. Meneekö sulla ikin jumiin tää peli? On pari kertaa joutunut joo, on mennyt muutama otteeseen. On mennyt muutama otteeseen. Jälkeen kerran Switchissä menee vissiin vähän useamminkin. Mut kyllä mulla tääkin versio on mennyt pari kertaa jumiin. Ja sitten kaikenlaista satunnaisglitsiä aina silloin tällöin tulee vastaan. Mutta tää on tosiaan early access. Niin, semmoista sattuu. Semmoista sattuu. Siitäkin meillä on teoria. Meillä on kaikenlaisia teorioita tullut tässä pitkien streamien aikana. Se voisi ehkä liittyä sen Cloud Save-juttuun, mutta en tiedä sitten. Mut sit kans välillä, kun toi mun pellos on ollut ehkä eniten ongelmia, mutta kyllä siinä on jo välillä, kun kasteles, ne ei olekaan kasteltu ja semmoista on käynyt. Mut osa vissiin pitää ihan kastella useampaan otteeseen, mutta osa mun on pitänyt kastella saatanaa monta kertaa ja sitten se ei ole toiminut kuitenkaan. Se ei aina rekisteröi sitä kastelua. Se on semmoinen, mitä on ollut ehkä suurin riasa. Vissiin se on myös osittain, osia pitää oikeastikin tehdä niin, että se on vähän sekä, että okei, okay, player name, it took me hours of work. Niinkö materkoita? Mitä mä oon tehnyt? Tireless research and invite visit to Merlin's library, but I finally learned how to restore sunstone. Niinkö? Rosien moikka. Sitten kun pelaa ohjaimen, niin se ei aina toimi sillä, vaan joutuu välillä hiirekilkkaan. Jaa, kyllä mulla ei ohjaimen kaiken mitään ongelmia ollut. On mikä on, niin menu täydystä, kun ne on helpompi järjestää hiirellä, mutta ei mulla muuta ollut mitään ongelmia. Pari kertaa käynyt silleen, että kaikki muu lakkaa toimimasta paitsi kamera, mutta sitten sekin on lähtenyt pois. Se on niin muutaminen jumi. Mut kamera on kyllä pyörinyt, mutta mikään muu nappi toimi, mutta sitten se on lähtenyt pois. Tämmöinen on Disney Weekon 2 viikkoa. Siitä vähän vaikuttaa, mutta meillä on mulla olisi tavoitteena vähän, että olisi jopa niin kuin noin puolen tunnin striimi, koska tämä on viimeinen quest, mikä tarvii tehdä. Tämän. Sitten mä pistän kreditit pyörimään ja on tyytyväinen, vaikka ei saadakaan peliin mitään varsinaisesti loppuu todennäköisesti, ellei nyt tapahdu mitään hirveän ihmeellistä. Mutta lasken Disney Weekon läpäisyksi kyllä, jos vaan loppuu questit kesken. How can I help? Tästä tulee varmasti lyhyin Disney Weekon-päivä, jos ei mitään muuta. Mulla sama, mutta se johtuu, kun vaihtelee hiirellä välillä. Todennäköisesti, aijaa. Kyllä mulla ihan lennos. Lennos pystyy vaihtamaan nytkin, no niitä ei enää hiirtää, mutta kuitenkin. Mulla on toi ihan lennos vaihtaa, eikä mitään semmoista ollut rikki.
Mä olis koskenut hiireen hetken, niin se ei tee mitään ohjaimella. Ehkä joku haamu siirtää mun hiirtä, niin... kyllä mä olen ihan lennossa käyttänyt välillä ohjainta hiirtä kyllä, että... ei oo tullut mitään. Oh, how lucky you are that I'm here, player name. Someone less gifted would never have figured it out. It's only because of me that there's hope of restoring giant willow in the glade. Believe me, I know. Mulla se koko kanssa, ja välillä kun peli kaatuu, niin en pääse edes pelin takas pitää koneessa, mutta okei. Okay. Se melkein eilen kerran äänet alkoi poksahtelee. Kyllä, no mä kyllä käynnisin koneen vähän muuten vaan suoraan, että en tiedä, kyllä se olisi varmaan tuo... Ei, kyllä mä taisin streamissa, en mä muista enää. Mun menee sekoontuu kaikki noi mielessä, kaikki tilanteet jo päässä. Mutta joo, tässä on tämmösiä välillä, mutta se on ihan jälleen kerran örjaks. Mä kyllä pääsen takaisin ja onneksi on aina tallennut, joo. Joo, Cloud Save yleensä. Yleensä se ehtii tallentaa. Niin kun silloin perkele, kun mä ostin vahingossa kaksoskerrosin taloin, niin se perkele ehti tallentaa, vaikka sanoi, että se ei ole tallentanut. Ja kyllä se vaan oli tallentanut. Joo, kyllä siitä. Kyllä tää on niinku vuoden päästä ihan eri peli. Siis kun tulee se oikea versio. Ja eikä se vuoden päästä, kuukauden päästä, parin vuoden päästä todennäköisesti paljon uusia juttuja, mutta kyllä noin bugikorjaukset viimeistään kokonaisversioon olisi ainakin parempi korjata. Toki tämä on Game Loft, mutta who knows. And that's why you're my favorite now. Oh, yes. Neither the sunscroll nor the symbols in the mystical cave said anything about how to put the sunstone back together. Or what to do in case of dimmed fragments. But did I let that stop me? Of course not. I discovered that the sunstone's heart must be made of a piece of the sun. No, lähetäänkö vittu aurinkoa? Tuolta nouse. Meinaa... Semmonen vaatimaton pikkukuessa tähän loppuun. Joo. Jee, selvä Jonsu. Oli kiva nähdä. Hyvää keskiviikkoaamun jatkoa. Morjesta, morjesta. Hei hei. Am I going to fly to the sun? On the sun before it's literally lava. Okay. Don't be ridiculous, dear. We're going to make it come to us. This uncovered a spell that calls for the shower of the sun meteorites. But first we need to restore fragments. I can't call for the shower without their power. Purppurainen, hyvää huomenta. What do I do? We'll start with the dawn fragment. To be restored, it must be infused with the ingredients as fresh as the morning to remind it of its nature. Kato vaan, ne on kaikki jotain kellon sidonnaisia nyt taas. Et vähän saa tätä katsotin aamulla tehtyä. Pelkästään mä sanon yhden tehtyä, mutta se olisikin taas hurjan hauskaa. Okei, se on vaan tai ainesosia, ei sit mitään. Toivon mukaan, ei mitään. Se voi muuttua vielä. Okei. Eli lemon, ocean, water, oregano ja minttu. No, mitä mä tänne tuli? Joo. Tavoitan jotain nopea striimiä. Haluan vaan tehdä tuon yhden puuttuvan koe, tai no nyt yhden puuttuvan koe. Sitten vaikka Reddit pyörä. Nyt on kuukauden kokeilu. Kuukauden kokeilu on kyllä ihana peli koulun kanssa, niin hektistä ja kiirettä, niin unohtaa Ressin pelot. Joo. Tämä on varmaan täydellinen tommoseen. Niin kauan kuin ironingotte ei pyydetä. Ei vaan, on täydellinen tommoseen. Kyllä, ehdottomasti. Okei, minttu. Näin. Eikö se oli... joo, ja oregano, joo. Joo, oregano.
Noin, ja sitten merivettä. Mennään juosta, jos nyt... Vähän filleriä tähän, kun tää ei varmaan tosi ole pitkä striimi, niin vähän fillerin juosta on toki tosta melkein oikein saman ajan. Tuolta tuonne varpaaseen juoksisi, mutta kuitenkin. Mä kyllä toivon, että tässä olisi ollut jonkinlainen päätös tähän. Ei nyt päätös, koska totta kai se jatkuu sitten myöhemmin, peli jatkuu, mutta niin kuin jonkinlainen edes niin kuin jonkinlainen päätöstarina, vai ei niin oikeat sana, ei päätös, mutta semmonen jonkinlainen tyydyttävä ratkaisu tarina tällä hetkellä. Ehkä. Tässä kaikkea se oli sitruunaa ja sitten ne maustet. Kylmä aamu, moikka Spikeli. Onko kylmä aamu? Heräsitkö pelaa Splatoon niinku puhuit? Miksi muuten hengailu sen kanssa olisi? Okei. Okay. 7. juu, no niin. Onko ollut hyvät aamupelit? Oh. Hengailla sun kanssa, ettei tarvitse jahtaa sua. Vähän liian unessa, niin. And this smell, it reminds me of waking up in the morning and remembering how young and beautiful I am. Mulle ei tunnu yhtään siltä. Tämän viikon jälkeen. Can you feel it? This vibration of magic in the air. The spell is working and the sun is listening. Can you feel the magic? No, not everyone. It takes a very gifted person to be attuned to energy. Someone like me. Oh, yes. Now, for the dusk fragment. Here, take this. 25 pitäisi lähteä kävelemään. No niin, onhan tässä hyvin aikaa vielä. Its energy needs a full day to be restored. This will be quite an opportunity to showcase your particular skills. No! Älä. Mitä sä tarkoitat kuin whole daylla? Onko se niin kuin... Treat it like one of those crops you are fond of, so it absorbs the wireless power. Okei. Okay. Istutaan sinne. As long as it needs. Mitä sä tarkoitat whole daylla? To listen to mother. Let's hang out. Oh boy, mä vähän jännittää. Se voi olla välitön. Se voi olla, se vaan muualta oli ton lauseen ton, mutta tai sit sen oikeesti joku vuorokausi. Jos se on vuorokausi, niin... Jotain lukee täällä tarkemmin tää. Hei, pojat!
täällä on muuten kopurat biisit päällä, mutta olkoot. Se on nimittäin just toi Sen valot biisi. Siinä on hyvä Hessun kiosken taakse. No no. Kuinka on tän pitää olla tässä? Onko tää, siis sano whole day, se pelottaa mä, mutta en mä usko, että se on oikeas whole day. No mitä arvoja? No, hyvä ollaan muistuttu sen aika. Voidaan mennä peltodiilla kans tässä. Mikä hätänä? I feel a little run down, unappreciated, alone. Say something to make me feel better. Oh. Kaikki on niin true. Kaikki on niin true. It is, isn't it? It's velvet, you know, huh? Go on, there must be more. Joo, on kyllä. Strong, independent woman. I am, aren't I? I feel much better now. Thank you, dear. Ole hyvä. What are you waiting for? Go! Sitä huomisen jälkeen 4 päivän vapaata. No niin, nice. Anna sun lahja vielä tuolla. Taas siitä. Tässä potato leek soup futomaki. Entä no antaa semmosia myöhemmin sille. Ta ta. Okei, no mennään. Näyttääks tän täällä. Enkä nyt, mut mennään käydä vaikka kurpitsoa. Toivotaan, että toi on oikeesti vaan joku 5 minuuttia, eikä whole day niinku se vähän pelotteli. Ei helvetti, jos se on taas. Huomenna aamu striimin. Ei Jeesus. Selvä purppurainen, hyvä. Oikein hyvä koulupäivä. Nähdään taas. Valot kirkkaan, Tästä on hyvä se. Siis se. Chilliksen se. Ankka-versio on mahtava tästä biisistä, mikä nyt soitaan. Kummat monta. Mä en ollut kumpaankaan varmaan. Ei sen saa kumpaankaan. Tätä mä sen vähän. Tässä mä saan pari. Okei, cool. Aikamatuks tuli ja siirrät kelloa vähän eteenpäin. Huomenta puret. Niin. Mä kokeilin eilen ton Dawn Fragmentin kanssa. Silloin se ei ainakaan ilmestynyt sinne. Et. Mä en tiedä, onko sitä synkattu. Mutta eihän tää pakko pelaa kyllä verkosta. Ei sen pitäisi olla sitten. Kyllä sitä pitäisi pystyä tekemään. Katsotaan. Kun ei ole koettiin mennä taaksepäin. Niin. Se ei toimi. Hyvä huomenta vaan purtti. Koska niitä on taaksepäin, niin totta. Mä kokeilen vaihtavaa aikavyöhykkä teille. Mä ajattelin, jos vaan tsekkaa sen.
periaatteessa joo vois hirtää aika iltaan ihan, ihan kellon. Se aika voi vaikka muutenkin, en mä tiedä miten se kone sen tulkitsee sitten, että onko se vaan... Niin, en tiedä. Miten peli sen tulkitsee. Periaatteessa voisi ottaa sen vaan pois sen automaattisen päivittämisen ja laittaa kelloa ja sinne, mutta eilen mä olin laiska, tein sen silleen. Vois kyllä testata. Katsotaan nyt, jos se nyt kasvaa oikeassa jossain vartissakin, niin... Niin tässähän tää aika menee. Tässähän tää aikaisin menee. Siinähän se just hän osuutut susta laulettiin. Toivottavasti toi julkolma saa kunnolla hereillä tällä hetkellä. Tällä hetkellä on suht väsynyt olo. Kyllä se sit lähtee, kyllä se sit lähtee. Varinkin jos sanoit, että siellä on vähän tämä kirpakka olovainen. Kyllä se siitä, kyllä se siitä. Sinänsä on kylmä, joo. Kyllä siit luulisit herävän vähän. Käytä kahvia muista, mutta muista laittaa päälle, oo. Oh. Voi voi. Meillä on välillä töissä käynyt silleen just, että just täyttänyt kahvin keittimeen. Oho, toi kurpit saa vähän. No itse asiassa nää on välillä ollut, mut hetkenä. Ennen kuin noin pitkulaisi muistuudessa ollut, no. Eka täyttää kahvin keittimeen ja vedelle ja kahvin purulle. Se on semmonen, se mahtuu enemmänkin vettä kuin tarpeen, mutta jos sen täyttää täyteen, niin... Niin. Sitten se valuu lattioille. On käynyt semmottiin, että aika useastikin, ei nyt hetkeen, mutta jonkin joskus käynyt. Et unohta, nyt mä en saa puhumaan toisaalta samanlaista. Niin. Täyttää se kahvinkone, siitä unohtaa päälle. Seuraava tulee alakertaan, katsotaan, että kahvinkeiti on tyhjä. Se alkaa kans täyttää sitä vedellä. Sitten sinne alkaa valua lattialle. Tai siis kyllä sitä keittymään, se keittyy sitä pitkin lattia, kun sitä keittää. Katsotaas. Toi näyttää niin pienen määrät toi kurvitsen määrä, se johtuu vaan siitä, kun silloin niitä ohria, kun niitä tuli 3 kerralla. Niin. Olaf! 3 kerralla niin se täytyy ihan inventori. Nyt kun noit tulee vaan 1 kerrallaan, niin ei oo niin paha. Näistä saa paljon sama summa. Selvä juttu, spikeli. Nähdään taas. Sä 50 hetkinen. Kyllä se on... niin, mulla ei ollut sitä kaveria mukana. Mulla ei ollut Cardinin kaveria mukana. Voi helvetti, toi meni kyllä vähän hukkaan toi pelto. Oh well. Mä mietin, että se on tavallisesti pienemmän näköinen, mutta mä vaattelin, että se johtuu siitä.
Joo, mutta eihän mulla ollut Gardenin kaveri. Käydä katsotaanko toi? Ehkä tästä näytän, että voi sen, voi, se ei näytäkään. Käydäs katto. Kerran töissä kävi niin, että olin laittanut purut valmiiksi, niin aamukari tuli ja heitti roskiin, kun halusi keittää tuoretta kahvia. Oho, ei tainnut vaan huomata, että oli uudet purut. Niin joo. Mä mua vähän jännittää tää. Ei toi voi olla. Kai se on korkeaa kuin tunti. Jussi, hyvää huomenta. Mikä meno? Ihan jees, ihan jees. Tosiaan, homman nimi tänään on se, että meillä on yksi questi tekemään. Tai kaksi questia oli aloittaessa. Tämä nyt on viimeinen. Kun se eka quest oli semmonen, että se pitää vain aamulla. Joten piti mennä nyt aamuun. Nyt on questi, missä piti istuttaa semmonen fragmentti. Ja mä en tiedä kuinka on sen pitää olla tuon maan alla. Toi äiti sanoi, että se voi olla, tai sano whole day. Voi olla, että se vaan sano niin. Mutta se on vaan... Sumpe sano vaan, sano vaan. Ja naurus päätellen se on koko päivä vai? Se on koko päivä. Voi vittu. Me saadaan niistä mikko päivää 11, mutta tästä tulee kyllä, näistä tulee lyhkäisiä päiviä. Koska en mä tätä 24H pelaa sen takia. Onko se oikeesti? Onko se oikeesti? Ei hemmetti. Kyllä mä uskon, mutta mä en halua uskoa. Taisi kokeilla sitä aikamatkustusta. Kokeillaan sitä ensin. Mä istutan nää ensin ja... Joo. Around 24 hours. Voi joku. Kuitenkin se pitää käydä kastelemaan vielä sen aikana muutama otteeseen ja... Keep yourself busy in the meantime. Once it's done growing, it'll be glowing in the ground. Pieni verve, pitää mennä joku kolo imuroimaan selvä suuret. Joo, keep yourself busy. Joo, tehdäänkö muit questeja sun muuta hei tähän väliin? Ah. Joo. She's a 10, but... Nää vitun questit. Joo, no vois Roopen kaupan tyhjentää. Ei, tsekataan se aikamatkustus. Mitäs vois kattoo eka sen Roopen kaupan kyllä, koska jos sen tulee uudet asiat aikamatkustuksen jälkeen, jos se toimii. Jos se toimii. Jos se on sen Gastonin tuoli. Tänä voisi ehkä jopa itse pelaa ihan jotain muuta, tai sitten ei. Katsotaan tän questline ainakin koettaa tehdä johonkin pisteeseen asti. On väärä, mun pitää ottaa pois, kun ei mulla ole tarpeeksi. Niin.
ihan tästä samasta syystä. Sait sen aamuhomman tehty, toki ne muutkin pitää tehdä sitten. Mut kuitenkin, tän kuitenkin kannattaa aloittaa ainakin tekemään, jos et ole tehnyt vielä. Ah, sulla on kans kasvus, joo. Sä tänä aamun tehty, okei, joo, joo. Ei jeestas. Voi voi. Erik hommata olisi vielä tehtävää onneksi. Joo. Joo, ei muu. Mulla on tää viimeinen nyt. Hurraa. Paskat peli auki ja mennään grippäivä niihin. Kyllä sen tässä on uppomassa. Kaikki haluaa tehdä. Jos et muuta, niin me hakkaa ironingotte itsellesi. Siinä on kivaa tekemistä. Tää pelolle meni tosiaan vähän hukkaan, kun... En mä nyt tämmöntä vielä unenpöppyrästä ollut mitään Gardenin kaveria hakee. Mut vaikka mä sanoin, että mä en yöllä tätä tee, niin kyllä mä taisin tehdä sen, mä edes muista. Tein mä tän yöllä kerran, joo. Mä katken, tein mun torhaa. Eikö mä kävin kasteleen vaan yöllä. En toisen kastelun. En mä muista. Mä jotain tein tästä yö. Tässä oma kojo oota se myy mulle, niin niin. Mut hetkinen, kun mä... Kun se pyysi niinku sampleen, mä luulen, että se myy niitä, mutta kun mä kävin kattoo se kojo, niin ei siellä kyllä ollut niitä. Ellei se on joku vaihteleva. Se voi olla vaihtelevakin tuote. Niinku Hensolkin vissiin vaihtelee ne... Jotkut. Kun ei se ainakaan nyt täällä ole mitään. Et se niinku kusetti senkaan. Mut ehkä se on, että tää vaihtelee, että se saattaa olla tää. Mut en mä tarvi niitä enää. Tai no, in before. 40k mekko myynnissä, oho. Käydäs kattoon, kun tässä olla. Ei täällä vielä uusia tuotteita tullu näköjään. Toi on kyllä hauska, että ulos näkee noita vaatteita, mitä myynnissä sisällä, juu. Tää paita ei oo tosiaan hirveen immarteleva. Mä melkein haluan ostaa se silti. Greetings, neighbor. What a glitch. Niin se on glitchiä. Anyway, bye. Hey. No ei kyllä tääkään mekko. Oh, greetings, neighbor. Hey. Thank you kindly. Oh, greetings, neighbor. Goodbye now. Toodaloo. Good thing the cold doesn't bother me. Good thing go Elsa nyt. Ei. Ui, tää on vähän kuin Pirämplänt. Otetaan. Nehän on. Hello. Retro fan. Mä tarvin fani. Nyt Roopen kauppa tyhjäksi. En tiedä tyhjäksi. The sun's shining almost as bright as my money. Oh. Good day, dear. Kommentoiko Roope mitään, että mä ostan kaiken täältä? Oh, greetings, neighbor. Goodbye now. Toodaloo. Oh, greetings, neighbor. Bye-bye. Niin, Roope. Eikö siellä ole vielä? Ostan kaikki. Mä haluan nää... Kommentoi Roope mitään sit. Tai antaako se uuden satsi? Goodbye now. Toodaloo. Oho. Bye bye. Uuden satsin tavaraa. Noniin Roope. A
I hope there's no a leak in my money bin. Oh, greetings, neighbor. Just act order items. Clothing. Hei, ne pöksyt. Onks mikin pöksyt pantsissa vai shortsissa? Mä olin kuultanut shortsissa. Ei aika nyt oo mitään. Nää on tämmösiä, nää ilmestyy tän vissiin tavaraa, mitä täällä on ollut jo vaan. Ainakin nää mä en olettanut, että toimii. Mikä toi on? Thank you kindly. I wonder what today. Ah, siellä on vielä yksi. Mä ostankaan kaikkea vielä. Oh, greetings neighbor. Hitto kaikki vai? Oliko tää liikkunut? Ei oo mitään. Okei. Okay. Mennään pois tulon takas. Ikkunassa ainakaan mitään. On vaan pimeen. Joo, ei roope hommaa mitään. Hei nyt. Ah, vois hakea vielä ne loput. Pumpkinit. Ja kastella sit kans mut. Kasvaa! Hey there! Wow! Riittäisikö toi? Riittäisikö toi jo? Wall-E, silloin kyllä melkein kaikki tehtävät tekevät. En tiedä kyllä miksi mut on vaan. Miksi sä hyliksit Wall-E? Huhhuh, sit vielä tää loppupätkä. Kuitenkin se viimeinen, mikä se iltafragmentti on taas. Hetkinen, jos nyt ekas piti hetkinen, mitä mun pitää tehdä sen? Kokkaa. Oh no, mitä kraftaa se ironingotte? Kokkailu, sitten tää farmailu, niin se on varmaan se kraftailu, juu. Se on ihan varma ironingotte. I don't know why. Moikka Jussi. Joo. I don't know why. Se on se jakso, kun siinä on se koiraterapeutti. Koiraterapeutti siellä. Joo, mulki usein jos... Just niinku just kun I don't know kuulee jostain... Tai näkee jostain tekstinäkin. Mä aina kuulen sen Daphnen äänellä. Hyvää huomenta, Jussi. Tykkään, kun Ariel on jossain todella kaukana, niin kamera käteen, niin Johan se tulee heti Ai vitsi, toi on muuten. Hyvä muuten. Ois pönnyt silloin aikaisemmin eilen keksiä, kun se välillä oli siellä kaukana. Ai vitsi, onko tässä jälleen kerran tämän pelin tunteen? Saisiko se johonkin uimaan, minne se ei kuulu uida? Koska eilen, kun se oli siellä hessu etupihalla, niin se nyt johtui siitä, kun se... Mä voisin kuvitella, kun se Erik meni sen luo. Mä veikkaan, että Ariel oli kartassa siellä. Siirtyy vesipisteellä, niin mä veikkaan, se oli kartassa jossain keskellä sitä hessun pihaa vaan. Ja ne vaan sattui kohtamaan siinä. Mutta saisiko tuolla kamera rikottu sitä jotenkin? Heti tulee mieleen, miten voisi rikkoa asioita, mutta ei kai sentään. Toi on muuten hyvä. Toki nyt kun siellä on jalat, niin... En mä tiedä, hengaaks silti no, niinku
vesipisteellä yhtään, vai onko se ihan... Nyt se on himas nukkumas, mut... Onko se voi periaatteessa olla molempia, ainakin Loren mukaan, mutta onko pelissä oikeasti, niin en tiedä. I don't know why. Toinen tommen Daphnin on Boombox. Se on kans yksi, mikä aina tulee tyhjästä mieleen. Just se miten se sanoo sen. Boombox. Perfect day for a picnic. Ja se aksentti on. I'm a bit psychic. Thank you, Miss Moon. I think we know everything about you and a dash extra. Everything we need to know about you and a dash extra. Joo, kyllä niin kuin alkusiisonin Daphne on paras Daphne. Sitten tuli loppukohden vähän semmonen. Vähän semmonen tosikko. Joo. Tavallaan mä tykkään, koska se on kuitenkin myöhemmin, kun se on kuitenkin se on osa sitä perhettä, niin ehkä se voi vaikuttaa siihen, mutta en mä tiiä. Kyllä mä... Et se... Niin, en mä tiiä. Kyllä alkukausien Daphne on... Se on paras Daphne. Joo, mutta hei, olisiko koko aikamatkustusta? Koska ei tästä tule mitään, jos me edään venättä 84 tunniksi. Mitäs mä tää teen? I'm a psychic. You're dark, aren't ya? Okei. Tuolla. Muokkaa päivämäärä ja aikaa. Määrät aika on automaattisesti. Otetaan se pois. Synkronoin nyt. Erilainen on se vain synkronointi. Miten tämä toimii tässä nykyään? Du. Se on hyvä kanssa, kun Daphne seukkaa sen remontityypin kanssa, niin Fraserin... Ja sitten ne Fraserin kanssa keksii Fraserin fantasia-jutun. Joo. Joe ei voi harrastaa seksiä, koska erittäin specific syyt. Mutta se on kyllä vähän semmoinen, mä en oikein tykkää, se on vähän out of character Fraserin kyllä se jakso. En oikein silleen välitä siitä sen takia. Muuten ok jakso, mutta se on vaan jotenkin out of character. Varsinkin kun miettii, kun aikaisemmin ollut samanlainen aihe sen isän kanssa, sen kanssa se on ihan ok, ja sit se jopa puhuu radiossa ja kaikkea, niin
Jotenkin se on out of character, että niinku, et se välittäisi siitä. Miten sitä oikein toi muuta? Joo, tossa. Okei, päivämäärä. Pistetään siihen 2-2 ja muuta. Nyt me ollaan huomisessa päivässä. Disney viikko 10. Ei kun missä me ollaan. Disney viikko 11 ollaan tämmöttiin salaa. Joo. Sitten. Muutenkin huvittaa siinä, että keksi itselle valheen ja päätyy jopa, jos siis päätyy tai päättää uskoa sitä. Joo, siis se on ihan silleen, ihan semmoinen hauska se päätös silleen, mutta niin kuin se koko premissi siinä on vähän semmoinen, se on jotenkin niin, se vaan ei ole niin Fraser-hahmo. Parin kuitenkin. Hän on kuitenkin kaikki human relations kuitenkin ammattikin niin, tai niinku psykiatri ja speciality human relations ja kaikkea ja erittäin avoin niinku kaikissa seksissä ja muusta niin kuin, mikä tulee tommosia aiheisiin. Ja sitten toi on niin kuin hankala aihe sillä mukaan. Niin. Okei, no onkin kuivannut, jos siis on klitsannut vaan, niin voi ottaa vaan se toinen kasteluvaihe. Mitä sehän nähdään saman tien. Ei jääty, okei. Okay. Ja mennään saattaa pulahtaa ylös sieltä aika äkkiäkin, jos tämä vaan toimi. Itseasiassa, no, kastellaan nää. Ollaan hetki jännityksessä. Senhän pitäisi kyetä käsittelemään tuollaista niin. Mutta siis sehän on kyllä osa sitä Fraserin juttua, että ainakin itse on tulkinut sen theme songinkin just niin, että se just, että siellä on omat asiat vähän miten sattuu. Vaikka se on niinku on alansa ammattilaisen kaikki muitten asiat niinku osaa analysoida ja tommottia vaikka, mut sit kun omat aset on aina vähän miten sattuu. Et niinku silleen sopii sen aamoon. Et se osaa niinku just niin, olis miten se menee. I don't know what to do with this scrambled eggs and impen voice, mutta niin sekin voi olla, että sekin tarvii. Sitten matkutaan vielä pitemmään, mutta niinku joo, mutta se kyseinen aiheenjakso, niin se on vähän out of place kyllä. Vaikka kaiken kaikkiaan se teema on ollut useinkin sitä, että että muiden asiat se osaa paremmin kuin omansa. Tai ymmärtää, osaa analysoida ja ulkopuolisessa asemassa. Okei, sit käydään kattoo. Joo, se pitää kastella, kyllä. Se on ihan fine. Tämä tarkoittaa, että se on aika liikkunut. Ehkä. Voi olla, että se vaan jäi kastelematta sen. Niin kuin se on tehnyt välillä, mutta en usko. Tai toivon, että ei ole niin. Jos se muiden puolesta uhraton Fraser on vähän ärsyttävä. Millä tavalla? Millä tavalla muiden puolesta uhrata? Tarkoitan sitä season 3 päätösjaksoa. Vaikka season 2 päätösjaksoa siis. Okei, nyt me kastetaan, mutta nyt taas olisi kiva tietää, että onko tämä toiminut vai ei, koska tämä ei välttämättä kerro mitään. Koska voi olla, että se taas vaan oli rikki. Voi olla, että se vaan pitää kastella monta kertaa päivässä, että ei riitäkään edes. Mut periaatteessa mä voin matkustaa vielä huomessa ja uudestaan ja katsoa, onko sitten noi pumpkin kasvanut ja kuitenkin tässä on joku tämmönen esto, että tunnistaa, jos yrittää aika matkustaa ja
En muista missä kausissa on, mutta siinä jotenkin tulee vähän semmoinen uhrautua. Oli musta muutama jakso juttu. Millä tavalla uhrautua? Siis mulle tulee meillä vaan se... Fraserissa ei montaa semmoista monen jakson tuommoista juttu on, niin ei oikein tuu mieleen tuommoista multi-episodi juttuja kyllä. Ainoa mikä mun tulee on just season 2 päätösjakso, missä niinku haluu viikonloppuun viettoon lähteä ja kaikilla muilla jotain huolia. Mutta se on mielestäni hyvä jakso. Hän katsoo oma aikansa muittansa korjaamisen hänestä välillä. Joo, siis se jakso päättyy just silleen. Sitten lopussa sanoo kaikille, että hän on antanut pienen osa itsestään ja eikä yhtään kiitosta. Ja... Mä tykkään sitä jaksossa, koska siinä on tiettyä samaistuvuutta välillä. Koska. Niin. Mä itse tykkään just, kun se näyttää mun mielestä Fraserin hahmoa just, koska Fraserin hahmo, se osaa olla tosi kusipää välillä. Siis se on pääosin sarjasta aika kusipää. Mutta kuitenkin silloin se loppujen lopuksi kuitenkin se, että se haluaa auttaa. Joo, se on jo season 2 päätösjakso. Ja se päätösjakso on suuren... Nyt mun on pakko olla aikaa, mutta jäädäänkö tuon Roopen kauppa vielä? Juu, se on tosi aikainen, mutta siinä on... Vähän ehkä idänä just se, että... Mulla katkes punainen lanka. Mennäkkö mä kauppa-aika. Siellä onkin jotain uutta nyt. Hei. Siinä on ihan kiva tommonen villakultti. No, toki. White BFF shirt. Okei, hei nyt pitäis vähän rauhankaan meille, jos sitä loputtomasti on. No, on meillä käytännössä, mutta... It's wonderful. Good day, dear. Joo. Thank you kindly. Näyttää vähän, miten se... Fraser-hahmon ensinnäkin niitten muiden kanssa. Mulla on yks pannikin jo. Niin kun, millaiset välit on kahden kauden jälkeen niitten muiden hahmojen kanssa ja... Missä tilanteessa Fraser on sillä hetkellä ylipäänsä? Verrattuna siihen, kun se muutti Cheersin. Varsinkin kolmoskauden päätösjakso tekee sitä erityisesti. Mun mielestä kakkoskaudessakin tekee vähän sitä. Mutta kolmoskauden päätösjakso tekee nimenomaan sen, kun se on flashback-jakso. Se on ollut muuttaa sen muutoksen, mikä on Fraser oli Cheers Fraserissa versus mitä se on Fraser Fraserissa. Mutta se kakkospäätösjakso tekee vähän samaa, mutta se enemmän ehkä... Siellä se kallis mekko oli, hajaa. Niin, toi vai. Aata Rapunzel, joo kyllä mennään. Sit kun saadaan se Rapunzel tänne kylään, niin mennään tän kaa auttaa sitä. Tommoset pikkuhilut, hei, tonne vaan. Hei, aika matkustaa lisää, koska toi vuorokausi on varmaan riittää. Mutta, sit siinä on tää kasteleen sen. Sitten pitää varmaan kastella useampaan otteeseen. Niin. Se ei sitä hyväksy varmaan vielä. Kokeillaan vielä sitä, että tehdään tälleen save game. Mennään title screeniin. Käydään katsoa tästä, että se ei ole kuivunut. You're playing offline. Olisiko tää pitänyt eka tehdä tässä muuten? Hetken. Onko tää tämän kellon takia? Niin, aivan joo, okei. Okay. Okei. Okay. Quit anyway. Continue offline.
Ehkä se ei vielä ole tajunnut sitä. En tiedä, kun olisi pitänyt. No ihan sama, ihan sama. Nytten mennään vuorokas eteenpäin. Nyt me ollaan jo Disney-viikko, mikä 12, ko? Muuta. Tän olisi voinut eilenkin sitten tehdä, mutta ihan sama. Tää on tavallaan rehdimpää, mutta nyt ei se enää ole. Mutta. Tää oli jossain vaiheessa rehdimpää. Mulla katsotaan ajatus, mitä mä äsken hypätin Fraseriin, mutta ehkä se on ihan hyvä. Nyt on ollut semmonen Fraser-podcast siis muutenkin tää koko viikon ajan, niin eikä hyvä. Joo, se on se. Kakkosiisoni, mikä jakso? Mitä tykkää sitä jaksosta kyllä? Niin. Joo, ainakin osa on kasvanut. Joo, ei, se on toiminut. Eli. Tietenkin voi olla, että se on taas kuivannut. Ei oo ainakaan näy tuolla. Ai vitsi. Ah. Ihana. Ei saada Disney-viikko, oikeeta Disney-viikkopäivää, mikä onkaan. Mikä ikinä onkaan. Mikäpä nytkään, onks nyt 10? Nyt me ollaan 12. Mut pitää tuon titlen Disney-viikkopäivät 10-12. Keskiviikko, joo. Time to prepare today. Ei kun nyt on perjantai, Eiku hetkenä, hei, perjantai joo. Koska me aika matkustettiin. Mut mä aika matkustan takasin, niin kun mä annan toi juttu. Itse asiassa uskalla, mä ei sen mikään. Tää pitäis kadota. Mä pelkään mä rikoin jotain vaan. Mä haluan oikeaan aikaan silti. Mä haluan silti oikeaan aikaan. Katsotaan, pitäisikö. Ei antanut, että oli. Jos nyt vaikka meneekin rikki, niin menkö, et ihan sama. Mä haluun testata. Ei pitäisi ehkä. Quit anyway. Ei ehkä tän toi questi vaan loppuu. En peleillä. Sit mä sit aikamaskutan takasin vaan. Tuon koto. Velkaminen rikoi jotain, jos mä teen eri sen silleen. Eikä. Pelata aika venyy niin pitkäksi, kunnes tää on suorittu, joo. Jep. Katsotaan vielä. Tää voi olla vielä jotain aikamatkusjuttuja, koska se on se iltafragmentti vielä. Niin. Ei vielä pelleillä senkään. Oh, hello dear. Look what you accomplished, player name. Your gardening habit is finally useful or something of value. No niinpä. Mä oon eks treenannut yöt läpeensä sitä. As seen it was before. Nobody likes teas. No, kyllä mä tästä teas tykkään. I'm sure plenty of people are amazed of your gardening skills, joo. Ootteks te amazed by my gardening skills? Sanokaa sillä välillä, kun mä oon kahvia. Kahvia lisää. Mantelipulla, oho. Vähän vaan kahvi. Ei ollut kukaan amazed by my gardening skills. No voi perkele. Joo. Kahvia mantaa. Ai pitäisikö itsekin kertaa herkkuja? Mulla alkaa olla ruokakaappi vähän tyhjä, kun
en nyt tästä Disney-viikolla edes ole kerran kauppaankaan. Kerran kävin viime viikolla, piti kaljaa hakea, mutta... Silloin mä hain vähän tätä ruokaakin, mutta en mä silloinkaan paljon ruokaa ottanut. Et alkaa olla puurto ihan loppu. Puuro mä oikeastaan melkein pelkästään syönytkin tässä. Koko Disney-viikon. Puuro ja pähkinöitä. Kiirettä pitää olla amazeamassa ihmisiä with my gardening skills, niin kuin tuo Kothelia. Mut joo. Mut joo, tänään jos kävin, vois ostaa just jonkun herkkupullan. While you were gone, I restored the noon. Oh, sä teit sen vai? Really? Sä teit jotain vai? Joku teki jotain, wow. Restored the noon fragment, it was arduous work leaving it on the windows. Sill under the midday sun, aha, God hell. And now that the fragments are together, it's time to attempt the spell. Fragments reunited, glow for all to see. Call the sun meteorites, let them come to me. Ja nyt joku meteorite saada tuhotan kyllä, eikö? All my grueling labor has come to fruition. There will be many sun meteorites to gather. Most of them have fallen over the forgotten lands. Hurry, gather them quickly, okay? Okay, okay, rauhoitu. Hei, mä haluun palata oikeaan aikaan nyt. Mä käytän tän menin saa sammuta striimi, mutta en mä mitään striimi ole sammuttamassa kuin peli. Peli mä sammuta. Quit anyway. Mä haluun palata oikeaan aikaan. Perjantai on pelottava nyt, liian lähellä loman loppumista. Määritä automaattisesti. Nyt ollaan taas keskiviikossa, no hätä. Tulin takas Disney-viikkopäivään 10. Äsken oltiin jo 12, niin nyt mä oon taas 10. Meet oikeaan aikaan, niin se ottaa saleen väärän savein sieltä, jos palat on... Niin. No kohta nähdä, kuin käy, että meneekö kurikki. Voi hyvin ollakin. Voi ottaa mun cloud save. Voi hyvin olla. Katsotaan, kuin... Ainakin tossa on noin... Pihalla ainakin nää täällä edelleen. No hätä. Joo. Eiköhän se sano, että se tallentaa sen localisti, mut... Enemmän tois, jos mä pelaisin useamman laitteen, niin sitähän tossa olisi voinut tulla kaikenlaista jännää. Kai se ottaa sen viimeisimmän silloinkin. No niin, totta kai viimeisen on aina sitten. No joo, okei, okay, anyway. Et jos vaikka pelaa täällä, otan niinku loukalle, niin mä menenkin pelaa Switchillä ja... Siltä aloitan Cloudin ja sit mä lataan täältä ton... Cloud, se ottaa sen Cloud Save varmaan silloin, jos se vaan on onlineissa. Ja jos ei on, niin... Jatkaa sitä loukalle. Joo, tuolta tommosia. Kyllä nyt tässä kyllä tunnin striimi saatiin, mutta ei se mitään. Tästä tulee silti lyhkänen, ei tän nyt enää pitkä voi olla. Hei, yksi tommonen vielä.
Täytyy, jos mä nyt merkkaan tämän Disney-viikon läpäyksen, täytyy merkkaa sinne joku versionumero tässä pelistä. Sit voi ensi Disney-viikolla pelaa uudestaan, sit voi olla sinnekin merkkaa samassa pelissä monta läpäisyä, kun merkkaa aina väärin versionumero. Huijuku. Joo, ehkä ei, ehkä ei. Pelataan tästä muuten vaan. Muuten vaan sit joskus. Minne se nyt taas meni? Tuo. Oh, hello, dear. What a good little gopher. Now for the most important part. Once again, it requires the intervention of someone wielding dreamlight magic. Here are the fragments. Okay. Fuse the fragments around the heart of one of the sun meteorites to weld them together. Use one of their crafting stations, dear. Then, once the sunstone is complete again, bring it to me. Good. Now you'll always know to listen to mother. Moi, Christoph. Wow, what an amazing day. Ah, niin kaunit kurpitsapelut. Niin, crafting. No, missattiin rahaa äsken, mutta saadaanko tossa sitten. Et takas. Ja vähän ekstra. Pitää käydä Roopen kauppa. Mitäs siellä kävin, kun aikamatkustettiin? Käviks siellä mitään hassu? Tultiin takas tänne aikaan. Joo, ainakin uudet vaatteet siellä. Kuitenkin sillä välin, kun mä käyn näkästä nyt, okei. Niin täällä on nyt nää vaatteet. Oho, Valle! Valle ja Elsa, mitä teette? Mitä te käy? Nyt ei näytä hyvältä. No, sentään kyllä on avullemmat tyypit nyt. Niin liikin vähän tärrää jo. Ei enää Elsakin mielestä ei enää yhtä ironingottia kerätä. Ei nää olekaan samat, se oli vaan sama takki. Ei nää olekaan samat. Oh, tän mä haluun. Mikin talo eteen. Greetings, neighbor. Ei vaan mahu, kun mun pelto on siinä, mutta... Ropataan oksa. Good day, dear. The Lion King. Thank you kindly. Mikin oven eteen. Sun's shining almost as bright as my Cinder, hei, Cinderella, hei, tämä haluu. What a nice day. 40 000, mulla menee kaikki rahat Roopen. Onneksi mä saan tosta pelollisen kurpitsaa kohta taas. Greetings, neighbor. Good day to you. Kerrankin muuten suht normaalisti. Töksyt ainakin vyöt, kun yleensä jommikumpi on ainakin vielä sinulta. Noittenkaan. Oh gosh, it sure is nice today. Mikki. Mennä semmonen oksa kuuluu. Voi voi. Myrsky toi ton tommosen oksa. Voi voi, voi voi. Ei, minne se meni jo? Tuol. What a the sunstone, finally!
I can already feel its effect. I'll stay young and beautiful forever. You look younger than me. Of course I do, dear. Meaning my youth is only a fraction of the sunstone's power. When I place it in the giant willow, it will grace us all. I am glad I let you help me, player name, getting the scroll from the doddling fool, Scrooge. Going to the mystical cave and finding the fragments. For being so good at running errands, I want to give you a present. I know you love it. And no, no, no. Don't give me anything in return. Though, of course, you want to. I'm going to bathe in the rays of the sunstone now. You should really consider it too. You look absolutely exhausted. Toi on aika hyvä viimeinen line kyllä tähän. Tai no, ehkä niin viimeisiä lineja Disney-viikon loppu. Just teasing, dear. Ta-ta. I must say, onks se done? Pelipilis, miksi pitää kasata peruskukkia täällä? Kaikki on kuivuneita. Kun sä oot päässyt ne kuivumaan. Hello. Hei. Ollak me done. Nyt. No quests is available. Nyt. Onks tää nyt läpi? Onks tää nyt niin läpi kuin tää voi olla se ainakin? No okei, okay, collectioneita. Joo, aletaan craftaa niinku 100 pinnaa clothing settejä, joo. Tai furniture-settejä, joo. Sitä me voidaan tehdä, mut... Mut... Mulla on said... Kaikki ei ole niin elokatki kaikki ja... Mut siis joo, kaikki questit done. Harmi, että tässä ei se ollut pitään päätöstä täällä vielä ainakaan. Toki siis, täällä on nää memoriesit. Mutta olis tääkin luultas tullu... Niin täältä puuttuu nää kaks memoriesia, mut... Kai ne tulee sit päivityksen myötä questeja, kun nää on ollut kaikki questien myötä tulleet, eikö se oo? On ollut. Noi on löytynyt maassa, mutta nekin on liittynyt questeihin. Että se on nää kaks nyt tämmöttiin, hassusti. Päätarjat, niin siis jatkuu. Siis jatkuu varmasti päivityksessä. Täällä on näitä toki, nää liittyy lorea, mutta en mä nyt silti miellä, että läpäisyn kannat olennaisi. No vaan lisää lorea. Nää vähän harmittaa, että näitä ei sanonut kaikki. Oletan, että näitä saa sitten... Tää vähän asuu ehkä. Jos ne on pelissä, niin ei pysty keräämään tässä kohtaa. Olisi jättänyt laittamatta. Et onkohan tässä? Voi olla, ne on tässä. Mä en vaan kyllä tiedä miten, koska kaikki muut on tullut questien ohessa. Merlin on vähän semmonen questihubi kyllä ollut, että jos main quest on jatkunut, niin Merlin on vähän ollut yleensä aika iso osa sitä. Mutta sille ei ole mitään kyllä tarjottavaa. Mites kun sen verran kokoaa ja katsoa, että voiko noin kaikki saada? Koska jos ne voi kaikki saada, niin kyllä mä haluan ne kaikki saada, koska... Mä jo silloin alussa vähän, kun mietin, mikähän tässä on, niin... Nekin putos välistä, mutta... Katsotaan. Mä teen nopein, että can you get all the Dreamlight Valley memories? Mutta kato, kun se ei löydä, kun Dreamlight Valley on pelin nimi. Ja... Katsotaan, että kuulottaa erittäin hyvin. Disney Dreamlight Valley. All Dreamlight Valley Memories. Ei se, no kokeillaan tämmöttiä, mutta... Katsotaan. Onks niitä mahdollista? Se on hassu, että olis pari tyhjää, se olettiin. Jos niitä tulisi lisää siinä päivitysten myötä, niin fine, mutta... Mä en oikein tykkäys, ne vaan ei voi kerää vaan kaikki.
Mutta hän oikein, no kaikki mitä tähänkin löytyy, noita tämmösiä kämmäisiä artikkeleja vaan. Mä nyt lähinnä. Mä en tarvitse kuidetaan mitään, mä haluan vaan niinku varmistuksen asiasta, kun ei täällä löydy sitten niinku kumpaakaan. Joo, mut ei, kaikki kuestit on done. Kyllä mun mielestä se on aika lailla läppäisy, mutta nää vähän silti harmittaa. Et, no jää välistä. Ei tässä mitään tipsiä, tai no siis progressing, mutta enemmän oikein voi progressa. Chattipiiloon tuolta ja tuo. Well, by Jove. Being awesome. Eh? But for what purpose are you being awesome? To feel awesome. Hepö, Mary. Run along now. Okay. Joo, ja mennään Disneyin näiteen. Haataan joku kaverikseen. Ketäs me haataan kaverikseen? Jesu ois tos kyl. Elsa oli saapu, mitä me Elsa sinne haluu. En mä Mikki sinne haluu. Mikki ois kyl. No, Disney-viikon päätöskaveri hyvä, mut. Ainakin se ei kun sinne Mikin jälkeen, mut kyl me... Akuvara nukkuu, joo. Ota Jesu meidän katon. Jesu, tuus ottaa mun kanssa selfie. Jippii, niinpä. Joo, kyllä mä sit saatan just läpäytykseni pelata muuten vaan, mut jälleen kerran Disney-viikko läpäisyks. Tää pitää oikein itselle vakuuttaa, ettei myöhemmin vitota sit se. Mut itselleen pitää vakuuttaa, että Disney-viikko läpäisykseni mun mielestä laskettaa. Mutta mennään Hesun kautta selfie vielä linnan kai. Tässä. Mickey Mouse. Mennään siellä linnan sisään kattoo. Ehkä sinne on tullut jotain. Ja ne kaksi puuttuvaa kuvaa jotenkin täällä näin. Ei ne oo. Täällä on vaan nää Roopen veropetokset ja... Pappara, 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 tada. Hey there! Good boy! Mickey Mouse. Ja tosiaan kun miettii päivityksiä, niin tuohan on ovi ihan saatanasti tuo ylhäälläkin. Se on vaan nää pois tästä näin. Tuossa on ovia ja tuolla on ovia ja... Ja helppohan tähän lisää vielä lisääkin ovia, niin kuin lisää huoneita, mihin laittaa lisää ovia. Ja... Niin tässä on nää ovet justiinsa. Tätä voi loputtomasti jatkaa johonkin suuntaan noita ja voi olla, tossa on noi ovet. Tuolla näkyy ovia. Täällä on ovia.
Kyllä tähän tulee paljon lisää hahmoja vielä. Ja no, tässä ei mitään karttaa enää, mutta tulee ahtaaksi laittaa taloita, niin joo, mutta mä veikkaan, että sitäkin isonnetaan kyllä varmaan jossain kohtaa, koska voi tulla tosiaan vähän ahtaaksi. Ja story luultavasti jatkuu viimeistään, kun tulee se koko versio. Et luulis sit viimeistään, että tarina vedään loppuun. Mutta pelkästään tässä huoneessa on niinku noin paljon tehtävä. Mut sitä ennen kannattaa kyllä tuota grindaa tuota Dreamlightti. Et se on sitten saman tien auki vaan kaikki. Koska mä voisin uskoa, että niitä tulee kuitenkin semmoisissa paketeissa, että ei tule yksi kerta. No en tiedä, voi olla sekä että. Voi olla se vaan sekä että. Hessu. Näinpä. Hessu, ei, emme tos kuvaa. Mä haluun toi linna näkyy tuolla takaa. Ihana selfie, joo. Siinä on, sinne kun aika hyvin. No, ton mä haluun. Tää on tää, mutta otetaan myös. Toi, noin. Se on hyvä. Noniin. Se on. Disney-8. The End. Ei vielä. Yksi asia vielä. Meidän sun ottu. Siitä. Ah. Oli tää työmaa, mutta oli tähän kivakin työmaa. GG, kiitos. Onko se mitään versionumero jossain, niin voi merkkaa sinne juttuihin. Ei tän, siis jos sen nyt haluu kolektaa kaikkea juttua, niin ei tän läpi voi, tälleenpä läpi varmaan voi mennä. Kerään tämä tässä on loputtomia. Ei loputtomia, siellä on numerot ihan kuin paljon sitä oikeasti on. Että ei sulla ole loputon luku. Mutta siis, kyllä tietää mitä mä meinaan. Kyllä mä varoitan, saatan pelailla off-strips jonkin verran vielä jonkin aikaa. Mutta tää on taas näitä pelejä. Sama kuin just Animal Crossing. Vaikka mä en tää Animal Crossing sinänsä vertais muuta kuin sisustujuttujen kanssa. Mutta, että... Apua, mun kaiken taas punalanka. Mutta hei, nyt ollaan, mä syytän sen kun sinne mikki ja viikon mitta striimi. Siis sillä tavalla Animal Crossing piti verrata siihen, että sitäkin pelasi sen viikon, sit se jäi, koska ei ollut enää mitään tekemistä. Niin tämän kanssa voi käydä sama juttu. Et, ei mun nyt kun mulla on main questiin, niin se mikään ei puske mua enää pelata lisää. Mä ehkä tarvin vähän niitä questeja. Questeissä, että mua ei kiinnosta mikään kaupungin sisustaminen tai tavaran kerääminenkään yksinä ainakaan. Että se main quest siellä, minkä takia jakso tää puskee tää näinkin paljon. Mut sitä tulee päivityksi varmaan lisää, joo, kyllä. Ja kyllä mä ne varmaan ehkä teen. Mut muuten, en mä usko mä hirveesti tuon pelaamaan. Ehkä silloin tällöin käyn. Niinku pellon tsekkaa silloin tällöin ja Roben kaupan ja... En mä tiedä. Streamissa. Varmaan päivitykset tekaan streamissa. Miksi ei?
Miksi ei, miksei tsekkailtais ne? Niin. Niin. Ja uusia hahmoja availlaan sun muut tämmöset, ne on Disney-viikon ulkopuolella ja olkoot siellä vaan. Ei se on niin tarkkaa. Enää siihen kohtaa ainakaan sitten. Tarvittais ei ollut pitää semmoista NS-päätöstä tai edes cliffhangeri päivityksille. Olisi ollut kiva, että joku jonkinlainen semmonen oli päätös olisi ollut tässäkin versiossa. Mut oh well. Tässä on vähän se, mikä tässä on tämän story moden pointti? Teit vain noita eri tässä. Siis siinä on main story, se palauttaa niiden muistoja sun muita. Se on käytännössä juoni. Piti selvittää, mikä se the forgetting on. Ja sitten kukaan se ruler, me oltiin se ruler, se me saatiin sen tämän selville. Ja mitä mä epäilinkin kyllä siinä aika alussa. Ja special thanks for the game team. Kyllä. Siis se on se juoni. Mut siis juoni on tavallaan siis se vaan puskee pelmaa eteenpäin, mutta pointti ehkä enemmän just sitten niissä friendship questissa. Hahmoihin tutustumisessa. Babies born during production. Arthur, Charlie, Hina ja Dean ja Felix ja Rosalia. Okei. Okay. Mut siis joo. Storin tavoite on vaan puskea sua ja pelaamaan eteenpäin. Ja samalla ehkä vähän pakottaa tutustua erilaisiin juttuihin pelissä. Niinku tiettyihin. Esimerkiksi jos sä pelaat sitä ilman storia. Niin voi olla, että sä et ikinä tekis vaan paljon noista asioista, ihan perusjutuista. Et sen tarkoitus on vaan pistää pelaamaan peliä eri tavoilla. Mikä tässä on pelihaaste? En mä tiedä, tässä haastetta varsinaisesti. Siis tässä oli lähinnä se tavoite, että siis pelin tavoite on vaan pelaa tätä miten haluaa. Tää on farmauspeli kuitenkin. Farmauspeli niin kuin lähinnä. Story mode on vaan semmoinen, mikä puskee sua erilaisiin paikkoihin ja antaa sulle vähän motivaatiota tehdä pelaa sitä lisää. Jos sä haluat vaan sisustaa vaikka kaupunki sun näköisekseen, niin sä voit tehdä sitä kyllä. Et sun ei oo pakko. Sä voit vaikka ignoida questeja, jos sä haluut, mut et kyllä ihan täysin. Jos sä haluut nähdä koko pelin, niin et voi, koska noita asioita unlockkaatuu, tai alueita unlockkaatuu sen mukaan, mutta tiettyyn määrään pystyt, tiettyyn pisteeseen asti pystyt ignoraamaan questeja kyllä. Mutta miksi sä tekisit niin, en tiedä. Vähän Disney-fani. No siis, en mä tiedä. Siis on, siis ehdottomasti on, mutta samaan aikaan, jos sä tykkäät jostain Stardew Valley-tyylistä tai Harvest Moonista, niin kyllä sä tykkäät tästäkin. Disney-hahmo tai ei. Jos nää, totta kai Disney-hahmot on iso semmonen boosti tähän näin. Mutta jos tää olisi ollut vaikka sama peli, mutta Stardew Valley-hahmoilla, niin kyllä tässä silti ollut hyvä peli. Ei niin hyvä kuin Stardew Valley, mutta siis niin kuin esimerkkinä lähinnä, että tämä ei ratsastunut pelkästään Disney-hahmoilla ehkä, mitä mä yritän sanoa. Niin kuin Kingdom Hearts tekee.
Walt Disney Games. Niin tuolla on pelattu. Tätä ei luppas, että... Voi luppa, ei se kalu. Niin tuli äsken ne alueellisesti, joo ei enää luppa. Kai. No, katsotaan. Mut joo, jättänyt toi Disney-haamot kyllä. Kyllä se totta kai niinku... En mäkään tätä varmaan olisi pelannu. Mä olisin vaan katsonut, että jaha, taas yksi uusi farmauspeli. Niit nyt tulee nykyään ainakin. En mä tiedä, vaikuttaako sen jälkeen, kun Stardew Valley oli niin iso hitti kuin se oli, niin vaikuttaako se vai tuleeko se jostain muusta johtuvaa? Ainahan ne oli jossain määrä suosioissa, Harvest Moon ja muut. Ne on ollut ehkä vähän semmoinen niche. Vähän kuitenkin vähän enemmän semmoinen niche niin kuin genre. Niin kuin vähän semmoinen, ei niin massa suosiossa. On jotenkin tuntunut Stardew Valley ehkä vähän puski sitä genreä. Olemalla Harvest Moon, mutta päivitetty versio siitä. Ja nimenomaan SNESin Harvest Moon, mutta päivitetty versio siitä. Onhan sitä siinä välissä tullut vaikka mitä muita Harvest Mooneja ja Story of Seasoneja. Näitä. And all the Disney and Pixar fans, yeah! Noniin. No, vielä. Outsourcing. Mä tän nyt eilen tosiaan sanon aikamatkan mä olkaan sit tehtyä, mutta... Mut no eka se aikamatkos... Mä tein sen väärin ensin silloin. Niin sit mä ajattelin, että joo, yksi tehtävä tehdään se vaan aamulla, ja mikä siinä? Hyvä lopettaa tämmösen kevyen. Nyt varmaan katsotaan, striimanko ollenkaan loppuviikkona. Ja Kingdom Hearts, jos se tipahtaa postiluukusta, niin... Voin harkita viikonloppuisen aloittamista. Harkita. En välttämättä aloita. No, striimaa jos mieli tekee siis, mutta... Tällä hetkellä ajatus on vain se, että nyt on niin paljon striimattu, niin ehkä hyvä pitää pari päivää taukoa. Vaikka jäänyt kyllä semmonen fiilis, että vois kyllä, mutta... Simon Bill. Mut niin. Kuunnella tätä, onks mun kentäs jossain... Vai vois, varmaan niissä radiobiiseissä, taikka sitten näitä valmiina täällä jo näitä. Voi olla niitä vaan valmiina täällä, kun niitä tulee myöhemmin lisää. Paul Niska. Hepburn Girls. Holding on kisses. Dingo bingo. Fari daddy. Koka meria. Joo. Happy go lucky. Jatta. Mitä se menekään? It's so easy, happy go lucky. Hibiskus. Smarties. Smarter than the smarties. Sharper than the sharpies.
Ei mulla ole mitään sanottavana, aika hyvin tiivistä. Mut suosittelen ainakin testaamaan Game Pass, jos on. Niin, testaamisen arvoinen. Jos ei oo, niin se maksaa euron ekalla kerralla. Ja jos ei sieltä halua ottaa, niin tähän tosiaan muuttuu ilmaiseksi pelattavaksi sitten. Koko versio tulee. Thank you for playing, kiitos. Niin. Viimeistään sitten free-versio suosittelen kyllä testaamaan edes. Mut se oli vihdoin Disney-viikon virallinen lopetus, tai no, Disney-viikon plussan virallinen lopetus. Mut joo, tämmöistä plussa viikkoon jatkoilta ei ole tarkoitus ottaa perinteeksi. Ei ole suunnitelmissa semmoista. Tää oli vähän poikkeustapaus. Tää oli erittäin poikkeustapaus kyllä, ja... Mistäs toi tonne vielä? Ihan vaan. Koska siis mä en halua, tää menee siihen, että tulee joku vaikea peli ja mä alan vääntää niitä sitten plussapäivillä, vaan ne semmoiset pelit, mikä on vaikeita ja pitkiä ja tommottia niin kuin vääntämisen takia, niin ne ei saa mitään ekstra kohtelua. Tämmösiä jos tulee lisää, niin mä pyrin aloittamaan niitä aikaisemmin. Tässäkin mä tiesin, että on pitkän. Mä ajattelin, että viikonlopussa olisi saanut ne. Ehkä nyt menisikö, kun tietää optimaaleja juttuja, mutta en tiedä kyllä menisikö. Siinä on, no en tiedä. No siinä on grindaus, kun mä tiedän, osaan paremmin grindata varmaan niitä asioita, kun mä tiedän, mistä hakee kaikkea. Ja en jää tekemään turhaa, tai ei tarvitse jäädä tekemään turhaa. Ja jos mä lisensin vielä aikamatkustuksen siihen, niin kyllä mä tämän varmaan saisin yhdessä päivässä. Lupaako noin? Tehdäänkö speedrunni? Ei tehdä. Mutta siis... kyllä tämä varmaan saisi. Just, mutta sitten olisi pakko olla aikamatkusta. Kuinka paljon sun meni tuohon Dreamlightiin sitten? Katsotaan. Toki siis se ei ole ihan oikea aika. Koska siellä on ollut väli yöllä jonkin verran päällä. Mutta kyllä mä selitin suurin piirtein, koska mä oon yrittänyt sammuttaa yöllä, mutta... Sitten on sattunut nukahtaa, kun käynyt kastelee yöllä niitä, niin sattunut nukahtaa parikin tuntia. Mutta saadaan me sen suurin piirtein aika. Katsotaan. Varmaan oikeampi aika saisi, kun katsoisi striimiajat, mutta mä katson täältä Xbox-sovelluksesta. Niin... En tiedä sitä toimikaan taas. Tuoltako? Pelattu aika. 1 päivä, 21 tuntia, 6 minuuttia. Eli vähän vajaa pari päivää. Tos mä veikkaan, että joku... Montahan tuntia uskalta ottaa. 6 tuntia otan pois. En tiedä, se on puhdas arvos, mutta siis vähän vajaa pari päivää. Pelaapisteet 450 000. Saavutukset 7. Mitäs kaikki saavutukset? Paljon saavutuksia mä sain? Tai jäi ottamatta oikeastaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 saavutus ei saa ottamatta, mutta nämä on jotain, anna 540 lahjaa, rank 30 taloa for friends, ei sitä voisi tehdä vielä, angler, catch 1800 kalaa, oh boy, chef cook 900 meals, miner, siis niin 1800 kertaa pitää niin kiviä kaivaa, niitä ironingotteja ja muita. On yksi saavutus, ja mä oon tehnyt sit 8%, ja tuntuu, että mä tein sitä vaikka kuin saatana, kun mä käräsin ironia. Ja vain 0,20% pelastanut on avattanut, joku on tehnyt nämä kaikki, miten, build 30 houses for friends, joku on mukaan tämänkin saanut tehtyä. Miten, eihän siellä edes ole niin paljon. Laskeeko tämä Xbox-sovellus, tekee uuden save, laskeekohan se aina nekin, se voi ehkä.
outoa laskis, mutta me ollaan kaikki kaverit pelastettu ja me ollaan tehty 17% tästä. Mutta kuitenkin 0,14 pelaajista on avannut tonkin saavutuksen. Thorn Cleaner, 3000 semmoista Night Thornia, 0,25% on tehnyt se. 8%. Mä oon tehnyt 8% siitä. Joo, joo. Noin ihan älyttömiä lukuja, mitä no on siis varmaan se, kun siellä on se Dreamlight-mittari. Paitsi toi Renovator, ei mutta se on, jos kun tulee lisää hahmo, niin sitten hän saisi. Mutta ehkä tää, mä luulen, että Xbox-sovellus laskee ne erikseen. Niin kuin saavutuksia varten. Koska muutahan toi olisi mahdoton. Mahdoton kerään nyt toi toinen. 24 tuntia vähän vajaa. 21 tuntia tosiaan näytti. 21 tuntia näytti, ja siitä tosiaan voi ottaa joitakin tunteja pois, koska tämä on yöllä jäänyt pari kertaa päällä ainakin muutamiksi tunneksi. Mä en ole pitänyt sitä koko yötä auki, mä oon niin käynyt sitä näin peliin, kun mä oon tullut farmaamaan, mutta sit mä oon muutaman kerran vaan nukahtanut siinä peltohommien jälkeen. Mikä kertoo sitä, että onko se ollut järkeä vai ei. Ei ole ollut, mutta oho, tulipahan tehty. Joo, nyt. En mä tiedä, mä sanoin aika hyvät loppusanat tohon jo, että haista vittu Disney. Mutta ei vaan, oli kiva Disney-viikko. Mä oon yleensä katsonut nämä pelejä, mitä mä oon pelannutkaan sitten lopussa. Katsotaan vielä se lista lävit. Ei malta lopettaa, ei ku. Yleensä mä oon viimeistellyt sen katsomalla. Oho, niin te näette. No itse asiassa ihan hyvä näette, mutta pistäis toi hetkeksi tonne vielä. Että näe kaikkea. Että nää ihan kaikkea itseasiassa. Ihan kaikkea, mitä mulla täällä on. Mennäs. Incognito ja avataan sinne joku Disneylista. Tuo on väärä lista. No nyt ei pitäisi olla mitään semmoista ainakaan, mutta te ette näe kokonaan, mutta kohta näette taas tässä window capturella ehkä enemmän. Window, missä sä oot? Rambaram. Mickey Mouse. No, missä on window capture? Tuo, noniin. Ah, liian iso ruutu. Mikäs näin? Joo, hyvä tausta, ei se nyt haittaa. Noniin, katsotaas. Tuossa on kaikki, mutta mennään alas asti. Onko mä edes laittanut kaikki pelejä tänne? Donald Duck kuokkata. Oliko se viimeisin peli ennen tätä? No nyt voi lisätä tänne. 1, 2, 5. No. Eikö mä oon väärässä? Mä voikkaan tosta pitää mennä tonne toiseen. Tonne. Eli. Mä teen näin, kun mä oon laiska. Mä vaihdan nää vaan. 1, 2, 5. Ei ole läpäisynumero, se on erikseen. Disney Dream Light Valley. Ja PC, ja tehdään joku kommentti tästä näin. Kaikki questit tehty, nää main quest no, mitä se muuttuisi piksusta? Kaikki early access. Mä pistän tuon myöhemmin kuin version numero, kun mä jaksan vaan kaivaa se. Questit tehty nä läpäisty niin hyvin kuin
mahdollista. Se on päivämäärä 219 tai 22 mennessä. Mä oon myöhemmin, kun versionumero on vielä lisäksi. Se ei näy kokonaan, mutta mä oon pistänyt eri rivellä niitä. Mä noin pitkään sit haluun. No joo, mä korjantun myöhemmin nätimmäksi. Mä te ette näe, kun mä vennän sen niin pitkään. Mitä sit teille näkyy? Joo, näkyy hyvä. Fine, tää on fine. Tittiri, sit pistän tänne ihan läpäistyihinkin. Läpäisylistalla kanssa täällä on erikseen tää. Eikä 113 läpäisy. Eli 13 peliä mentiin tässä Disney-viikossa. On sekin jotain, vaikka tuntui, että alus jäi vaikka kuinka paljon tekemättiin, mutta... No. Minkin maas. Vittu, nyt toisella pääs. Toisella nyt pääs. Noin. Mä teen tuossa nätimään myöhemmin, mutta kelpaa nyt. Mutta saadaan kolmas läpi. Katsotaan nyt pelejä, mitä on läpäisty tosiaan. Tosiaan niin. Eli. Olis tuo vielä. Joo, tää lista mieluun. Tai itse asiassa ei silloin väli. Nähdään kaikki pelot, mutta ne on sama lista. Ei ole mitään väliä. Eli. 101 Dalmatians Escape from Devil Manor. Se oli kiva peli. Se oli kiva semmonen lasten point and click. Mutta se oli just sitä, se oli semmoinen lasten point and click. Se oli helppo, kiva klikkailu, tosi nätti, tosi nätin näköinen. Ja no, se oli sen vahvin puoli. Ihan kiva peli. Kyllä mä olisin, jos muksana olisi ollut, niin kyllä mä olisin tykätys klikkailla sellaisia vaan ja pelailla. Mutta tosi lyhkäinen, nopea kuitenkin. 102 Dalmatiasta, Puppies to Rescue. Lapsuudessa tavallaan tuttu, eli molemmat on Pleikkari 1 version siitä, nyt pelasin Dreamcast version siitä. Hyvä kompetentasolla, vaikka keräily sinne jäi keräiltävää. Ei loppujen lopuksi paljon edes jäänyt. Katsotaan, jos mä joskus pidän sen etkojutun, että mä teen stapinaan pelejä, mitä ei jäänyt kesken, niin kyllä tää on yksi peleistä, mitä pelataan sitten siellä. Hyvä peli, oikein kiva. Sitten ne minipelejä siellä on kaikkea, niihin mä otin aika pintaraa. Oi, mä pyörähdin vahingossa, kun mä heilusin tässä. Oi, nyt mikin ääreen takaisin, noin. Niin. Minipelit on ihan kivoa ja keräily on ihan jees. Ei ole semmoista tuskakeräilyä. Ne on suht järkeviä ne keräilymäärät, mitä siinä pelissä tehdään. Äärimmäisen hessumista rullalaitoilua, PC. Se on, se on semmoinen peli. Ne kontrollit, kun sä aloitat se ekan kerran, ne on aika järkyttävät. Mutta sä pelaat sitä sen puoli tuntia, niin no, ei ne kontrollit muutu yhtään sen paremmiksi, mutta se on ihan hauska yllättäen. Siinä on vähän sama, kun se ei ole mikään överi. Se ei ole mikään överi semmoinen se kaikki täydellisesti peli. Ei todellakaan. Vaan se on kiva semmoinen pelaan kerran peli. Oli ihan kiva. Ja jälleen kerran miettii, jos muksena toi peli olisi ollut. Niin kyllä mä olisin tuohon käyttänyt paljon tunteja ihan vaan. Vaikka pistetin keruussa, kyllä on just semmoinen peli, mitä mä kuvittelin, että mä olisin muksuna pelannut paljon. Ja ääni, suomi äänet, perfection. Sitten tämän viikon, no en tiedä enää tämän pelin jälkeen, onko sitä tämän viikon te-peli, mutta te-peli, eli siis se te-vääntöpeli, mikä yleensä aina on vähintään yksi semmoinen. Kyllä se on silti Mickey Mouse ja Computer Game C64, kyllä se on silti se vääntöpeli, koska tämä ei ollut vääntöä, tämä mitä nyt pelattiin, tämä oli vaan pitkä. Toi Mickey Mouse Computer Game, se oli vääntöä ja heräjästä se läpäisy oli niin feel good. Peli itsessään vaikea suositella. Se on ihan fine. Se ei ole niin huono peli kuin ehkä striimin välityksellä saa kuvan. Se ei ole niin huono.
Mä ihan tykkäsin niistä minipeleistä, mutta se toistaa itseään liikaa. Ja se lopetus, sen lopetus on ihan helvetin typerä. Ei voi ymmärtää. Viimeinen bossi, sulla on 3 chanssia tai pelin alku, ja sulla menee 4 tuntia. Ja siis 4 tuntia niin kun... En tiedä, ehkä siinä on jotain speedrun stratseja, mutta ei siinä oikein, en oikein usko, että on, ellei ole jotain glitsejä tai jotain, mistä mä en tietenkään tiedä. Mutta... Mitä mä nyt ajattelen? 4 tuntia, 3 yritys lopussa ja peli alkuu. Bossi ei ole vaikea. Se bossikaan ei ole vaikea, mutta kun sulle ei ole oikein aikaa jäädä sitä opettelemaan sen juttuja. Juustohan siihen löytyi. Meni sinne nurkkaan aika lailla. Se toimi hyvin pitkälle. Mutta se, että sulla on 3 yritystä aikaa ehtii tajua sen, niin se bossi saattaa olla aika hätäinen, kun just 4 tunnin jälkeen sä tuut sinne, vihdoinkin päät sinne, niin ei saakeli, se on ihan älytön siinä mielessä, mutta ei se, en mä se silti vaikeaksi pelissä kutsuisi, se on vaan tyhmän pitkään hinkkaava. Se on niinku, niin, turhauttava ehkä oikea sana. Turhauttava, mutta ihan fine. Disney's Aladdin Nesillä. Ihan ok. Siis... Nesillä. Mastersim on parempi Aladdine. Mutta tää oli hauska kokemus silti. Tää oli, kuvaltiin tää peli, että tää on vähän semmonen peli. Että siinä vähän on vähän semmoista juttuja. Niin toi oli just semmonen, vähän tämmönen peli. Vähän semmonen peli. Mut ihan viihdyttävä, ja toi oli just semmoinen tasoloikka, mitä mä mikin jälkeen tarttisin, niin se ehkä nostaa pisteitä. Mutta se oli ihan jees, se oli ihan hauska peli. Hauska tasoloikka. Mutta ei ehkä paras tapa kokea Disney Aladdin videopelimuodossa. No nykyään on se kokoelma, sehän on tietenkin se paras, mutta siinähän nyt on... No joo, kuitenkin. Hannah Montana The Movie, se oli Hannah Montana peli, se oli rytmipeli, ihan rytmipeliosuudet oli ihan fine. Se on vähän semmonen, että ei sitä oikein mokata voi, että ei se mikään haastavaa, mutta se on sen oman tarkoituksensa, missä on tehty. Jälleen kerran pitää muistaa, että kohderyhmä ei ole välttämättä mikään 30 äijä. niin sen tarkoituksen, missä on tehty, niin se oli ihan toimiva peli, se oli ihan yllättävän hauska. Ne tarinahommat sun muut. Sä pyörit siellä niillä samalla alueella viemässä vaan juttelemassa vaan ihmisille, niin se oli aika tylsää. Se oli aika tylsä sinänsä se osuus, mutta ihan sama. Ei se ole se. Sitä oli ehkä vähän liikaa siinä, ottaa huomioon, että se niin kun rytmipeliosuus oli se main eventti. Mutta ehkä ne yritti varmasti, tietenkin se perustui elokuvaan, ne yritti sitä elokuvan juttuja tuoda siihen mukaan. Siinä on erikseen joku quick play, jos haluaa sitä rytmipeliä vaan pelata, niin se on siellä mahdollisuus kyllä. Hieno GB-pelä loppu, joo. Se on juu. Tullaan kohta siihen. Niin. Sitä ennen Hannah Montanan jälkeen pelattiin Pirates of the Caribbean at World's End. Se oli hyvä, se oli tosi hyvä. Ehkä yksi tämän viikon yllättäjistä. Ehkä tämän viikon yllättäjistä, koska siis mä tykkäsin tuossa Hessu-pelistä paljon, mutta se ei yllättänyt. Se oli aika lailla, mitä mä odotin se oleva. Sellainen kämmenen kiva peli, missä mä tykkään. Mickey Mouse tuli paras fiilis läpäisystä, mutta ei se niin hyvä peli siltä oikeastaan ollut, vaikka äsken yritin vähän kehukkin, niin se on hyvä, mutta ei niin hyvä. 102 Dalmatians, se mä tiesin, että se on hyvä. Tai yksi Dalmatians, se oli kans mitä mä odotin. Se oli lasten point and click, se oli nätti, mutta tää. Pirates of the Caribbean, mulla ei ollut varsin oikein odotuksia. Mä ajattelin, että se on semmonen... Mä tiesin, että se on joku mättöpeli. Mä tiesin, että se on semmoista niinku... Mä vähän pelkäsin, että se olisi semmoista vaan X:n huitomis ollut. Mutta ei se ollut. Siinä oli ihan siistejä mekaniikkoja. Ja sitä oli kiva pelata. Se on ehkä tämän viikon yllättäjä. Usein mulla joku yllättäjä on aina. Ja tää on ehkä tämän viikon yllättäjä, tää Pirates of the Caribbean. Et vahva suositus, jos löytyy jostain kirpparilta. Hyvin todennäköistä löytyy. Nimittäin. Toi on vähän kuitenkin tommonen, no Playkati 2 peli ylipäänsä, mutta vahva suositus siellä, hyvä peli. Sitten noi Game Boy-pelit, joo. Tosiaan tossa oli tarkoitus uudelleen luoda, meillä oli Disney-viikko, oliko se nelosella.
oli Disney Afternoon, eli pelattiin ne Disney Afternoon Collectionin pelit, kyllä ne nelonne tuolla. Ja tuolla oli samanlainen pätkä, ainoa Chip and Dale ei ollut Game Boylla, mutta piti tää niinku vähän uudelleen luoda. Nyt tehtiin se tänne kanssa, The DuckTales. Ja DuckTales 2, sanotaan sama nippune, että saa aika samat kommentit, aika samat kommentit kaikista peleistä kyllä. Et ne on aika uskollisia NES-versioille. Ne on erilaisia. Ei ne ole samoja pelejä, mutta ne on uskollisia. Ne on ihan suositeltava oma kokemus kyllä pelannekin. Et varsinkin jos on tykkää noista NES-versioista paljon, niin. Tykkää varmasti näistäkin. Ja se on vaan lisää niitä, mutta pitää vaan muistaa, että se on kuitenkin Game Boylla, että rajoituksia on, mutta se on erilainen, mutta erittäin hyvä. Tailspin, aika samat sanat tosiaan, mutta Tailspin on siisti juttu. Siis se oli tosi lyhkäinen, alkuperäinkin on lyhkäinen, mutta oli tietenkin vielä lyhkäisemmin Game Boylla. Mutta se oli siistillä tavalla yhdistänyt niitä NES-pelin kenttiä, koska just niin kuin se baseball-kenttä ja se rakennustyömaa-kenttä, ne oli niin kuin yksi kenttä yhdistetty. Ja ne on niin kuin ihan, NES-pelissähän on ihan eri kohtaa peliä, mutta tuossa ne oli niin kuin vissiin yhdistetty jotenkin, mikä oli loogista varmaan mennä baseball. Sehän kertokin sen Rebecca, että oikaisi tuolta baseball-kentän kautta ja mennä sieltä sinne työmaalle, jotain semmoista, niin se oli oikein sidottu siihen loreen tai jotain. Siistillä tavalla yhdistetty kenttiin. Bossi oli tosi masis. Se bossi oli ihan liian löysä. Sä käytän sammut vaan suoraan, se viimeinen bossi. Se oli vähän vitsi. Se oli vähän harmi, se oli niinkin helppo. Mutta oh well. Muuten kiva versio. Darkwing Duck. Sen esin Darkwing Duck on mun suosikki näistä Disney Afternoon peleistä. Sanat alkaa hukkumaan. Ja kyllä se on tässäkin tapauksessa mun suosikki näistä. Sekin on. Tämäkään ei ole identtinen. Kentät on tietenkin samat, mutta ei ne ihan samanlaisia silti ole. Ja oikein hyvä käännös. Oikein hyvä käännös kyllä. Ja paras näistä. DuckTales 2 kyllä. Siinä oli eniten vääntöä. Mä olin ottanut Darkwing Duckissa ollut eniten vääntöä, koska niin se oli alkuperäisessä, tai Nesillä siis. Mutta DuckTales 2 se oli eniten vääntöä ehkä. Tai toisaalta siinä saattoi olla se, kun mä pelasin sitä semmoinen vähän hölmösti ehkä alkuun. Mä olin tutkinut kenttiä, kun mä luot sinne konttareita, mutta sitten siinä pystyykin ostamaan konttareita. Jos mä olisin sen ottanut huomioon heti alussa, niin ehkä mä en olisi käyttänyt niin paljonkaan tutkimiseen. Mut OL, sen oli kiva ja siinä oli semmoista sopivaa vääntöä, mutta ei se missään vaiheessa mikään vaikea ollut. Darkwing Duck. Se oli Darkwing Duck, se oli hyvä. Kyllä se mun suosikki näistä on, mutta DuckTales 2, myös Nesillä, on erittäin aliarvostettu niin peli, koska se jää ykkösen varjoa, mutta kakkonen tekee monia asioita paljon paremmin kyllä mun mielestä. Se vaan kun ykkönen on niin klassikko, niin se jää sen takia vähän ykkösen varjon aina. Mutta Darkwing Duck, hyvä. Hyvä. Sitten Donald Quack Attack. Colorilla. Se oli ihan kiva. Siis se alkoi vähän tyylisesti. Eka maailma oli vähän semmoista läpijuoksua. Kakkos maailma oli vähän semmoista läpijuoksua. Kolmas maailma oli semmoista hinkkaamista. Siinä oli niitä hemmetin kerää tämä esine, niin jotain muuta tapahtui jossain muualla kentässä. Se oli vähän rasittava. Mutta vika maailma oli tiukkaa tosiloikkaa. Siis se oli ihan älyttömän tiukkaa tosiloikkaa paikoitelle. Siis muistutti väliin jotain semmoisia mitsin indie-pelien loikintoja, että hyppää pudottautu piikkeen, hyppää ilmassa tohon paikkaan ja tommos. Se oli kunnon semmoista tosiaan. Mähän tykkäsin. Ja muistutti, no se on Ubisoftin tekemä. Tuli Rayman 1 jostain loikista väliin mieleen kanssa. Ja. Hyvä peli, vaikka se alkoi vähän heikosti. Yksi, mikä siinä jäi vähän miettiä, kun se loppu, kun mä en satapinoa sitä peliä, niin se loppu oli vähän ei kovin palkitseva. Että se jää ehkä harmittaa, että mä en satapidannut sitä. Koska ei se olisi ollut hirveä duuni. Mut ehkä mä senkin korjaan sitten joskus jollain satapinnaus etkoviikolla. Mut ihan ok peli. Ehkä ne alkupäkkät ei olisi niin rasittavia, niin kuin se haamu maailmakaan. Jos mä en olisi vaan pelannut puuta kentää jotain, en tiedä. Mutta
Vikamaailma oli tiukka. Olisi ollut enemmän, koko peli vähän tiukempi tasoloikkaa. Ehkä niin tiukka kuin se lopussa oli se alku, mutta kuitenkin. Ihan jees peli. Ja sitten, tämä mitä nyt ollaan pelattu. Disney Dreamland väli. Mä en tiedä, onko mulla enää mitään, mutta sanottavaa, siitä on nyt ollaan puhuttu monta päivää. Mutta jos tykkää Farm-peleistä, niin hyvä peli. Jos tykkää Stardew-välistä, hyvä peli. Jos, ja vaikka Animal Crossing-vertausta en ihan allekirjoa täysin, niin kyllä mä, jos tykkää Animal Crossing-peleistä, niin kyllä tykkää tästäkin. Disney-pelit on iso plussasia, mutta se olisi hyvä myös ilman Disney-hahmoja, mutta todennäköisesti jäisi aika unohduksen ilman niitä. Että Disney-hahmot on iso boosti kyllä pelille, mutta se olisi hyvä myös ilman niitä, mikä on mun mielestä aika tärkeää. Ei ratsasta ainoastaan Disney-hahmolla, vaikka ne on isossa roolissa siinä. En mä usko, että mun tarvii sit pahemmin tänään puhua sen tarkemmin. Kiva peli. Ja tuun jatkaa kyllä, sit kun tulee päivityksiin, niin tuun pelaa sitä lisää kyllä. Mutta. Eka peli, mikä vei Disney-miikon yliajalle, mutta en aio ottaa tabaksi. Katsotaan, Game Loftilla tulee se rallipeli, katsotaan kuin sen kanssa käy, mutta onko se samanlainen. Mut joo, ei kai nää aikaa loppuun saanut, käytiin pelin läpi. 13 peliä, se on aika vähän vähemmän mitä no en mä tiedä, Cynthia noilla. Mitäs viime viikossa meni 1, 2, 3, 4, ei toi yhteen läpäistö, ei kun se ei ole, niin se ei ole tässä lisää, tää on läpäistö pelissä jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, on no yksi peli vähemmän kuin mitä viime vuonna. Että ei nyt viime vuonkaan nyt mitenkään älyttömiä. Niin. Yksi peli vähemmän kuin viime vuonna. Se on ihan jees. Aika lailla toi tahti on ollut yleensäkin. Vaikka tuntui se sekusnelmikin takia tuntui. Ja myös tämän Dreamlightin väliin. Kaksi tuommoista loputonta peliä. Niin tuntuu, että ei läpäisty yhtään. No toki nämä Gameboy-pelit auttoi. Paljon. Mä tiesin, että ne on nopeat settejä. Mä tiesin, että nämä menee päivässä kaikki. Sen osasin etukäteen. Niin kuin varmaksi tietää jo, että se nyt auttaisi. Mutta jälleen kerran, mä puhun aina määristä, mutta mä myös puhun siitä, että sen määrät ei ole se pointti. Mä haluan pelaa nämä pelit semmoittiin, kun mä pelasin ne normaalisti. Et määrät ei ole se pointti. Se on vaan kiva vähän katsoa, että miten ollaan pelattu. Nyt ollaan pelattu yhteensä 8 viikkoa, eli 4 kuukautta ja 3 päivää. Kiitos Disney Plusan. Niin 113 peliä 2 kuukaudessa. 8 vuoden sisällä, tai joka 7 vuoden sisällä, koska kerran oli 2 Disney-viikkoa. Ehkä ne. Joo, jotain semmoinen, en mä tiedä. Mut, Kingdom Hearts. No, täällä ei ole vielä mitään täällä välijäsessä, mutta se on mitä seuraavaksi pelataan. Täällä. Katsotaan vasta, kun tulee mulle, että kyllä mä ehkä pidän vähän taukoa. Voi olla, onko loppuviikko. Voi olla, että ehkä tehdään jotain. Ehkä jos mä innostun striimaamaan loppuviikosta, mutta nyt ainakin pari päivää tauko. Kerkesin takaisin loppufiilistä, joo. Me vähän katsottiin viikkoa taaksepäin tässä näin. Ja katsottiin just näitä läpäistyjä pelejä. Siinähän niitä on. 13 peli tosiaan. Että sinä puolella identtäisiä, mitä nähtävä. Silloin on tuo Disney-viikko. Disney-viikko 8 näkyy vaan tuolla. Joo. Hyviä pelejä aika lailla kaikki. Niin kuin jossain määrin pelattu. Ja vitsi, toi C64-mikki. Siis luulisit, että tämä Dreamlight-väli olisi se NS-kohokohta tällä viikolla, mutta ei. Kyllä se toi C64-mikin läpäisy. Kyllä se on mulla se kohokohta tässä Disney-viikossa. Oli se niin helvetin palkitseva fiilis. Tällä Dreamlight-välin läpäisy oli vähän jaa, koska ei se loppunut varsinaisesti, niin se oli vähän semmoinen jaa. Mutta ehkä se joskus loppuu. Loppuuko se, kun niillä ei mikki koskaan? Tai siis streamilla väli koskaan? Ei, se jatkuu loputtomiin. Mutta kiva Disney-viikko oli. Katsotaan taas ensi vuonna. Minä kiitän ja nähdään taas varmaan ensi viikolla. Ehkä viikonloppu, jos oikein innostuu. Moro. Kiitos ja anteeksi.